Jee, onpa mukava lähteä pyöräilemään näin kesäisenä päivänä. Tuusulan rantatie on 4 kilometrin pituinen museotie, jonka varrelta löytyy kenties Suomen suurin tiheys taiteilijakoteja. Aivan reitin alkupäästä löytyy runoilija J.H. Erkon koti. Sen hän rakennutti aivan Aleksis Kiven kuolinmökin läheisyyteen. Pian vastaan tulee myös Lottakanttiini. Ennen Lottakanttiini oli sanomalehtimisten lepokoti ja sen jälkeen Lotto-opisto. Kalliokuninkala sen sijaan ei ole taiteilijakoti, vaikka talon 5 pojasta 3 löysikin puolisonsa seudun taiteilijaperheistä, Sibeliuksen, Halosen ja Järnefeltin. Juuri Järnefeltin ateliakoti Suviranta löytyykin aivan lähistöltä. Saupuessasi kohteeseen liitetty audio alkaa soida automaattisesti. Vasemmalla niemessä on taidemaalari Pekka Halosen taiteilijakoti Halosenniemi. Se on ympäri vuoden avoinna. Nälän yllättäessä voit nauttia ihanan lounaan esimerkiksi Krapihovissa tai kivuta monia taiteilijoitakin inspiroineeseen maisemaan nauttimaan omat eväät. Mobiilireitin avulla et pääse eksymään. Kohteiden lisäksi näet aina oma sijaintisi kartalla. Tervetuloa nauttimaan Tuusulanjärven maisemista ja kulttuurista.